Emotional stress release-pisteitä sä voit käyttää myöskin menneisyyden asioiden käsittelyyn tai tulevaisuuteen suuntautuvien asioiden valmisteluun. Eli jos sulla on menneessä joku semmoinen tilanne tai tapahtuma, joka sua stressaa ja painaa sun mieltä edelleenkin, niin samalla tavalla kuin ihan tuossa perus ESR-menetelmässä, niin käytetään näitä otsapisteitä, eli laitat sormenpäät siihen otsapisteelle tai sitten kämmenen otsalle ja keskityt käymään läpi sitä menneisyydessä stressaavaa tilannetta. Käyt sen ihan kaikin tavoin läpi niin, että samanaikaisesti pidät näitä tunnestressin vapautuspisteitä sormenpäillä. Ja tästäkin niin kuin myöskin tuosta ihan perus ESR-harjoituksesta, niin sä huomaat, miten se tilanne pikkuhiljaa häipyy sieltä sun muistista ja sun elämästä, eikä sun tarvitse sitä menneisyyttä enää kantaa mukana.